kuvattu mun faijan sisällä. Mikä toi oli? Mitä näettekö te? Tää? Mikä vittu? Mikä toi oli? Näettekö te? Penis. Heli muu vaan kävi. Meillä se pirimaton. Ja tänään mä en tiedä edes mitä me oikeasti tehdään. Älä puhu paskaa! Mä en tiedä onks tää joku matupeli. Mä saan aivan järkyttävästi viestejä teitä, että pelaat tämmöstä peliä kun heiluvia palleja. Kaikin mielessä aina sama ajoje. Mun tärrykalvot hajosi. Kyllä. Sanoin kyllä kerrankin, että sellainen niskakaan saattaa tänne lumihankkeen. Sitä on ilmiselvää syrjintää. Siis kukaan ei tykkää tätä hullu. Eli limanin pippelipeli. Joo, mä en vaan keksinyt parempaa nimeä. Mitä? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Nähdään, moi!